Melkein kaikilla on kamera. Ja nykyään näyttää siltä, että kuka tahansa voi nimetä itseäni valokuvaajaksi. Joskus voi kuulla, että ei pidä palkata ammattilaisvalokuvaajia, koska on oikein paljon harrastevalokuvaajia, jotka työskentelevät halvimmilla hinnoilla. Mutta mun kalentari on täynnä jo 2 vuotta etukäteen. Sitten tuli kysymys, miksi minut valitaan valokuvaajaksi? No, voin kertoa itsestäni asiakkaiden näkökulmasta. Olen ammattilainen, luova, luotettava ja kyllä huumoritajuinen. Aina teen enemmän kuin mitä odotetaan ja kyllä aina teen parhaani mukaan mun asiakkaille. Olen Suomen ammattivalokuvaajat Fearless Photographers ja Professional Photographers of America -ryhmien jäsen ja kansainvälisen ammattilaishäävalokuvaajien ryhmän MyVidin mukaan olen 3. paras häävalokuvaaja Helsingissä ja 2. paras häävalokuvaaja Italiassa Venetsiassa. Valmistuin valokuvaajaksi New York Institute of Photography -yliopistosta, koska aina haluan oppia parhailta. En opiskellut vain varsinaiseksi valokuvaajaksi, mutta myös häävalokuvaajaksi ja valokuvajournalistiksi. No, miksi on tärkeää olla myös valokuvajournalistina? No, se on helppo selittää. Valokuvajournalisti työskenneli niin, että hänellä ei ole toista tilaisuutta ottaa kuvia. Kun olin valokuvamassa jossakussa kilpailussa tai tapahtumassa, mä en voi pysäyttää osallistua ja pyytää heitä, anteeksi, voitteko te toista saman uudestaan? Sen vuoksi olen sopinut reagoimaan nopeasti siihen, mitä tapahtui häissä. Ja nyt on tärkeä kysymys. Haluatteko te viettää häät vain yhden kerran? Jos häät on arvokas ja ainutlaatuinen juhla teille ja haluatte ikuista kaikki tärkeät hetket, sitten mä oon teidän valokuvaajanne. Voin kuvailla itseäni 3 fraasilla. Sieppan tunteita, jäädytän hetket, annan muistoja.